Seuraan maali suunnasta 045 2600 metriä. Se on saatana 10 000 tuo ikkuna. Jos mie tulisin teille töihin ja sillä tavalla korvaisin tämä. Matti Nevala seisoi lumihangessa. Hän katsoi haikeasti alakuloista traktoriaan. Ei mitään runoja perkele, kun mitä tapahtui? Keksit jonkun jutun. No eikä nyt uutisia voi keksiä. Ei täällä kuitenkaan mitään tapaa. Ette siis puhu ohjuksesta. Me emme varmuudella voi tietää, mikä se on. Toistaiseksi käytämme nimitystä tunnistamaton lentävä esine. Mie taisi ehkä löytää jutu, josta mie voisin kirjoittaa. No sitten kannattaa lähteä jonkun muun kanssa ulos kuin tämmöisen yksinhuoltajan. Miksi nuo yliluutantit on tuolla ja miksi ei kukaan viranomainen sano mitään? Hei, näistähän me voitais kirjoittaa. Onko mahdollista, että siinä olisi ollut ydinkärki? Ei nyt mitään ydinkälkiä ole. Kysymyksessä oli neuvostoliittolainen taktinen risteilyohjus. Sun olisi parempi lopettaa tää leikkiminen. Voi antaa meidän miesten vaan hoitaa nämä hommat. Hippa! Tuolla BBC, ABC, kaikki maailman kamerat sojottaa meihin. Lähdetäänkö tanssiin? Ai niin kuin ennen ydinsotta otetaan kaikki irti elämästä. Onkohan mulla kalsarit väärinpäin jalassa? Edessä on tilaa, että kassit roikkoo nyt jotkut joutopallot tuolla ja takaa poristaan.